Perhelystit 2025 ja jälleen on meillä poutapäivä ja paljon vieraita. Kuhmosen Aku ja Espoon VPK:sta ja täällä Perhelystit tapahtumassa ollaan koulun pihalla ja myös kodissa, kun paloautossakin löytyy muun muassa palosammuttimia monta erilaista. Meillä on hiilidioksidia, jauhetta ja sitten nestesammutinta. Niin samalla tavalla mekin tarkastetaan ne vuoden välein, kun ne on meillä liikkuvassa yksikössä. Sisällä olevat sammuttimet 2 vuoden välein, mutta sitten semmoiset sammuttimet, mitkä on ulkotiloissa ja muuten niin vuoden välein tarkastetaan. Ja myös mikä kodista olisi hyvä löytyä, niin meiltäkin löytyy, niin sammutuspeit. Näillä pääsee jo pitkälle kodin alkusammutusvälineessä. Tässä on sellainen 90 mennyt ja kello on vasta kohta 12. 12 vähän yli. Loppuu tavara kesken ja on pitänyt olla enemmän. Sopivasti. Isoja kaloja tulee. Niin. Meillä on 11.6. minigolf-radalla maksuton tapahtuma. Sanois mä viimeksi kun nähtiin. Ja jos mä sain vihreän, mä voin ottaa täällä lentos. Ja jos mä sain keltainen, mä voin ottaa tää ankkakirja. Ja sininen on sama. Ja Tässä ollaan nyt Tuomarilan seuran pöydän ääressä täällä lysteillä. Tuomarilan seura on Tuomarilan, Sunan ja Kulovalkean alueen asukasyhdistys ja me koitetaan hoitaa siellä kaikenlaisia yhteisiä asioita ja järjestää tapahtumia. Tulossa on Tuomarilan kyläpäivä ja elokuvapäivä muun muassa. Ja meillä on tosi kiva tekemisen meininki. Keväisin järjestetään siivouspäivää. Hyvä kyläyhdistys meillä. Tervetuloa mukaan. Myydään toiminnan hyväksi edullisesti myös ekologista kangaskassia, missä on tekstinä Pihkassa Tuomarilaan. Tämä Pihkassa Tuomarilaa on meidän tunnuslause muutenkin. Meillä on myös sen niminen alueen historiikkikirja. Ja se juontaa juurensa siitä, että Tuomarilassa on tosi paljon kuusia aitoja ja kuusi ja pihka kuuluu yhteen. Moikka! Me ollaan Hanimastas päiväkodista. Meillä on tänään avoimet ovet tuossa kulman takana. Me ollaan siis Keski-Espoon lysteellä tässä, niin Hanimastasin avoimet ovet on tuossa kulman takana ja siellä voi käydä sitten kuuntelemassa meidän vanhempien omaa bändiä. Meillä on siellä myöskin kahvilaa ja lelukirppistä ja tietenkin sitten lapset pääsee tutustumaan sitten Hanimastas kielikylpypäiväkotiin. Hanimastas on toiminut jo 30 vuotta tai ylikin ja toimii tosiaan kielikylpyperiaatteella, että suomenkieliset lapset oppii siellä hyvin helposti englantia ja meillä on siellä ihania opettajia töissä, niin tulkaa tutustumaan. Tässä on SPR:n Keski-Espoon osasto ja mun puheenjohtaja Jarkko Mikkonen ja meillä on nyt täällä ensimmäistä kertaa Nalle-sairaala, jossa hoidetaan Nalle ja meidän henkiapuiset käytyy ja sitten on osaston toiminnan esittelyä, mitä toimintaa meillä on täällä Keski-Espoon alueella.